meillä Inderesillä me seurataan melkein koko pörssiä. Meillä on se vajaa 100 yhtiöä seurannassa. Meidän on entistä vaikeampi löytää sieltä niitä superhalpoja ostokeissejä. Niitä ei vaan... Kyllä niitä joka vuosi joku martela sinne aina löytyy, mikä sinä vuonna sitten 2 tai 3 kertaistuu, mutta siellä niinku yhä vähemmän on niitä, mitkä on selvästi alle käyvän arvon. Mä oon muutaman yhtiön tohon kuitenkin nostanut. Mä nostin ekana, ja nämä ei ole suoraan, mä sanon, että nämä ei ole kannanottoja tulos sen Q1-tuloksen puolesta, vaan nämä on kannanottoja niin kuin tällä hetkellä sijoituskeisseinä pidemmälle aikavälille. Nokia, tänään just juttelin meidän Mikaelin kanssa siitä. Nokia on edelleen hyvä keissi, vaikka se kurssi onkin nyt noussut siitä pohjalta jo, niin siis Nokia vaatii kärsivällisyyttä, mutta se markkina, siis markkinan pohja on nyt käsillä, siis se operatiivisen markkinan. Nokian kilpailuasetelma on ihan älyttömän hyvä siihen markkinaan. Ericsson on siinä kriisissä, missä Nokia oli plus 5 vuotta sitten. Huawei on käytännössä hyvinkin suoraan sanonut, että Huawei ei enää lähde yhtä voimakkaasti kilpailemaan hinnalla, mitä he on tähän asti tehnyt. Huawei on ollut todella aggressiivinen markkinaosuuden suhteen. He on selvästi hellittämässä siellä, mikä parantaa Nokian positiota selvästi. Ei Nokia tavallaan lähtee siihen seuraavaan nousuun todella hyvistä asemista, ihan poikkeuksellisen hyvistä asemista jopa. Rapala, tämä oli mulla viimeksi tässä, tämä on hyvin pitkän aikavälin keissi. Mä seuraan itse tätä, mä tunnen tämän yhtiön aika hyvin. Se, mikä tässä on keskeistä, on se, että niin kuin ehkä moni tietää, tämä on ikuinen alisuorittaja ollut Rapala. Tämä on ikinä saatu sitä potentiaalia, tai ei ole sanota ikinä, mutta ei ole saatu siis finanssikriisin jälkeen sitä potentiaalia irti, mitä olisi yhtiöstä pitänyt saada. Se, mikä mua kiinnostaa Rapalassa, on se, että se arvostustaso on niin matala, että se ei oikeastaan voi enää tuosta laskea, koska se yhtiö ei voi kriisiytyä. Niin sen takia tavallaan sulla on downside melkein hyvin, hyvin rajallinen. Ja samaan aikaan, jos hommat menee hyvin, jos ne saa sen yhtiön kuntoon, niin se upside on tosi iso, koska se on erittäin laadukas yhtiö. Siinä on tosi vahvat kilpailuedut, tämä brändisalkku ennen kaikkea. Telia on tuossa. Siinä on edelleen, me nähdään, että se meidän keissi on lyhyesti se, markkina yliliiottelee tähän Euraasiaan liittyvät riskit, ja sen takia se on selvästi halvempi kuin keskeiset verrokit, ja kun ne Euraasian riskit poistuu hiljalleen, niin se arvostusero verrokkeihin menee umpeen. Ja siinä odotellessa saat erinomaista osinkotuottoa. Plus Ruotsin kruunuissa, kun ostat, niin Ruotsin kruunu on ihan älyttömän halpa tällä hetkellä. Siis Ruotsin kruunu on ihan liian halpa. Mä itse valuuttakauppaa ei todellakaan mun pääkompetenssi hyvin kaukana siitä, mutta mä silti uskon, että Ruotsin kruunu on vahvempi vuoden päästä, mitä se on nyt. Itse ainakin ostaisin kruunuista Teliaa mieluummin. Sitten mulla viimeisenä Taaleri tuossa finanssisektorilta. Finanssisektorilta Evelin tulos tuli maanantaina, se oli ihan älyttömän hyvä. E-Gulta on tulossa todella vahvat luvut. Taaleri ei raportoi itse Q1:llä, se raportoi vasta kesän jälkeen sen ensimmäisen puolivuotistuloksen. Mutta Taaleri on noista finanssisektorin yhtiöistä halvin tällä hetkellä mun mielestä. Se, mikä siinä on, se on tulospohjaisesti edullisin noista. Ja se, mikä siinä on päälle, mikä mua kiinnostaa, on tuo rakennejärjestelykortti. Se on sen osien summa on selvästi korkeampi, mitä se osakekurssi on, ja mä oon suhteellisen luottavainen, että yhtiö tulee toteuttamaan ensi vuoden aikana rakennejärjestelyä, ja todennäköisesti garanttian myynti on mun mielestä todennäköisin vaihtoehto jopa, ja siinä se arvo purkautuu ulos.